Näin, tervetuloa Valmeria FIFA 13 uramoodi pari. Meillä on tässä varmaan muutama, ainakin kaksi peliä ennen kuin siirtoikkuna aukeaa. Ja ne tässä voidaan ihan hyvin pelata ennen ensi viikolla sitten, tai ennen kuin mennään tonne tammikuun puolelle, niin mä venaan sen, että laitetaan tuo äänestys kiinni ja katsotaan sitten, mitä te olette äänestänyt. Mutta itse asiassa voitaisiin tsekata tästä kalenterista ihan heti ensimmäiseksi, että kuinka monta peliä meitä nyt onkaan sitten tässä näin ennen tätä siirtoikkunaa. Tässä on just sopivasti kolme peliä, hieno homma. Eli Eurooppa-liigaa taas. Taitaa olla puolalainen jengi toi. Onks toi nyt sitten, en mä muista, onks toi Legia Varsova peräti toi, kuka on meitä vastassa tossa. Ja sitten on Newcastle ja Stoke, eli vaikeita kovia pelejä liigassa tarjolla. Ja kulma Legia Varsovalle. Tiukka on ollut kyllä puolustus. Huomaa, että noita arvoja on nostanut. Ja sieltä tulee paikka. Badland hoitaa. Herra jästä, siinä on Legia Varsovalla pelin ensimmäinen kunnon paikka. Se on se, että Sterlingille. Sterling pelaa keskelle. Esille tilanne. Sitten pääsee ampumaan. Ai ai. Kyllä on huomannut, että puolustus on tiukentunut. Siis on mulla ollut pari sellaista paikkaa tässä pelissä, mitkä on ollut niinku puolustajan blokkaamia vetoja. Nyt pääsin ekaa kertaa vetää kohti maaliin ja meni maaliin. Tosiaan tämä sliderien muuttaminen on todella muuttunut tätä pelaamista. En ole ihan varma, että onko pikkasen säätänyt liikaa nyt ylöspäin näitä. No eikä siinä Porinilla kokeillaan johonkin sinne tosta noin vaan. Porinilla kokeillaan yli. Ei ollut ketään vaparispesialisti oikein siinä. Sterling, oi mikä nosto! Raheem Sterling nostaa nyt ne sit. Go, go, go! Taistele, ammu, ohi! Ei hitto. En ihan saanut sitä. Joo, mä tiedän, mun olisi pitänyt tuo juoksu klaarata paremmin esille kyllä, mutta nyt mä sen vähän feilasin. Lucas. Shaw. Sterling. Sterlingin hyvä liike. Sterling avaa keskusta siitä Nesirille täysin. On Nesir ampuu. Nyt tulee pallo Porinille. Sinä ulkopuolella. Ei, come on Porini. Porini taistelee. Tulee laukuma. Blokataan. Lucas ampuu. Ja ampuu maalin siitä loistavasta syötöstä. Herra jestas. Siitä tulee Sterlingillä pieni kolhu siellä, mutta aivan loistava passi sinne Lukasille. Se ei ole haittaa herra esitys, kun mun jääkauppi pitää muuten käsittämätön veteli. Toivottavasti toi mikki ei ota sitä, mutta loistava laukaus Lukasilta 2-0. Sitten on Legialakin vielä paikka. Legia, oi oi! Meikäläisen 2-0 maalin jälkeen tuleva leho, eikä ei onnistu. Mitä hemmettiä Coates teki tossa noin? En tiedä, Wilson oli väärällä puolella ja Coates päätti, että se ei mene tilanteeseen ollenkaan. Mutta joka tapauksessa johto on tässä kuitenkin meillä. Onko kauaa? Mitä hemmettiä täällä nyt tapahtuu? Nyt Wilson! Herra jestas! No nyt ehti Patlan sinne paikalle viime hetkellä. Nyt oikeasti kukku luuruu taas meikäläisen keskittyminen johtoasemassa. Esi, loistava jatko Susolle. Ja Suso tulee jatkaa. Pallo kohti Sterlingiä ei. Näin se päättyy. Aikamoinen tuski, että aivan lopulta siis silleen tuossa lopussa mennessä käydä oikeasti kylmät. Lucas teki 2-0 maali, meikäläinen meni täysin off-vaihteelle. Hyvä, että kädet levännyt polvilla, kun peli pyörähti uudestaan käyntiin ja meinas käydä kylmät sitten. No ei nyt aivan tietenkään, mutta vähän löysäili joka tapauksessa ja lähellä oli. Williamson. Sisee. Tässä näillä squadilla on vielä Baasi se. Yhdistelmä yhdessä ja herra jestas, mikä paikka tulee Honaskuti Erresille, mutta onneksi se tulee Honaskuti Erresille. Kaveri nimittäin tintaa tyhjästä maalista. Sipuverkkoon oli sinne Stekelenburgkin melkein ehtimässä paikalle.
some games at Anfield in the past, notably. Loistava katko Hendersonilta liukumalla. Suarez, Vadio. Ja Vidal Santos käy heti siellä päälle, ei mitään tilaa, ylimääräistä tilaa oo. Johnson, Vadio. Tulee keskemään, se antaa Hendolle, Hendo. Suarezille, Suarez kääntyy loukkoon ja Krul torjuu. Tilanne jatkuu, Asadi kääntyy, ei onnistu. Loistava avaus. Siellä on Baa. Baa on nyt yksi ja sieltä heittäydytään eteen, kyllä. Loistavasti sekä Hövenes että Koatis tulee siihen kuolemaan halveksi. On eteen ja uusi paikka, jonka ottaa Stekelenburg. Santon. Hövenes. Ai, vähän laiskasti pelataan siinä. Nyt on Johnson väärässä paikassa. Nyt on Johnson väärässä paikassa ja näin. Papissi se vielä Newcastle johtoon. Tolpan kautta veto sisään, ei mitään, hieno suoritus. Papissilta siinä on liikaa kaventanut. Johnson sisään ja Selvi, kun on laitapakki paikalla, niin Selvi on sitten taas liian leveellä siellä. Ei herranjestas, Luis Suarez. Nyt ei voi olla totta. Siis mikä maalinteko potentiaali, mikä maalinteko voima tästä nyt on poistumassa jengistä ja murtunut nilkka. Ei. Miksi, why? Oi. Ja sit sieltä pannaan sinne nyt Thompsonia, koska siellä on Nesit väsynyt edellisistä pelistä. Heijaa. Nyt täytyy sanoa, että nyt meni kyllä aika hiljaiseksi tässä kohtaa Valmerin poika Chambers. Ja näin se loppuu. Musta päivä Liverpool Football Clubille, kyllä tää näin. Suarez murtunut nilkka ja 1-0 tappio kotikentällä Papissiseen. Tarkalla sijoituksella ei siinä, itse tuli ammuttua ties minne seinille ja ohi. Vadio. Haetaan se tila sinne Vadiolle, Vadio pommittaa vähän ohi. Voi, kun siinä olisi painunut nuoren Spanskin veto sinne maaliin, mut kun ei. Nesit ampuu maalin. Nesit ottaa vastuutta, Nesit sanoo, että antakaa mulle se sankarviitta, mä laitan pallon häkkiin. Sinne. Sitä nyt tarvitaan, kuule Thomas. Sitä tarvitaan, nimittäin 3 kuukautta ja meidän ykköspussi tulee olemaan poissa. Ai, nyt ei saa käydä. Ei sieltä nyt voi tulla kukaan Kevin Jones oikeesti. Ei sieltä nyt voi tulla. Eikä sieltä tuukaan, heijaa. Waltersin yrityksen hoitaa Stekelenburg. Tilanne jatkuu, Stoke hirveä paine. Jones, taas pallo, samanlainen pallo sinne. Heijaa. Karmea paine. Stekelenburg. Eikä saa nyt kukaan hyökkäjä sinne päätä, eikä mitään muutakaan väliä. Ei kukaan saa mitään nyt sinne väliin. Herra jestas nyt. Pojat, herra jestas. Heijaa, Jones vetää vähän ohi. Nyt. Come on, hei. 3 pisteestä pelataan edelleen. Nyt pitäisi kestää. Jo kestettiinhän se. Heijaa, mitä meinas tapahtuu. Ei. No, ne sit ottaa maalintekovastuuta ja tekee sen yhden maalin. Paikkoja oli muilla pelaajilla useampaakin maaliin, mutta sentään niin sinne teki sen, mitä vaadittiin. Ja että tällainen jakso. Ei hirveästi niinku mukavia uutisia, vaikka tietysti Gerard oli nyt jo penkillä ja on tullut takaisin, mutta tiukkaa tulee tekemään tässä näin. Seuraavien kuukausien aikana ilman Suarezia. Mutta Valmeri kiittelee tästä näin ja nähdään taas seuraavien videoiden parissa. Moi moi!